Ehdi aamulla hakemaan sitä. Aha, nyt se tulee sitten. Hymyile! Haluatko sä kuvata kaloja? Siinä on lämmintä. Joo. Siinä on tämmönen yksi kappale. Joo, no mä se sopii. Se yhden kappale. Selvä. Joo. Siinä on siikaa ja... Joo. Ne on juuri äsken savustettu, että ei ole vielä iällä pilattu. No hyvä. Nyt se olisi vielä lämmintä, kun se nyt söis. Niin. Mut kun se huomenna pitäisi syödä. Ei se. Eikä mä...